Moi, mä oon Milla Tamminen ja mä työskentelen Valloksen maalaamossa. Mä oon työskennellyt Valloksilla tänä vuonna 10 vuotta. Tavallisesti mun työpäivä alkaa 7 aamulla. Siihen liittyy monennäköistä jauhemaalaamon radan lastaamista ja kappaleiden maalaamista ja poisottamista ja pakkaamista linjoille. Maalaamotyössä tärkeintä on tietysti laatu. Eli maalipinta on hyvä ja pohjakäsittely on hyvä, niin silloin se voidaan päästä eteenpäin hyvillä mielin. Meidän maalaamon tiimi on siitä hyvä porukka, että kaikki tietää tosiaan mitä tehdään. Tykkään mun työstä tosi paljon sen takia, että se on liikkuvaa. Siinä vaaditaan fyysistä kuntoa. Päivät on joka päivä kuitenkin vähän erilaisia. Siinä on mahdollista oppia uusia asioita ja kehittää vanhoja taitoja. Ja sitten tosiaan siellä on ne työkaverit. 50-vuotias Vallox on varmasti tehnyt paljon asioita oikein. On ollut hyvä tuote ja usko sen tekemiseen.